Eli moikka tsyikä vaan kaikki, mä tulin just suihkusta ja tää on väärinpäin, hienoa. Tänään siis avataan Lunala GX Tini. Tarkistin, niin siitähän on niinku yli 10 osaa niinku viimeksi avattiin Tini. Joku 2 vuotta aikaa, että onks tääkin nyt väärinpäin? Roskat lattialle, koska mä tykkään sit mun niinku lattia tulvii, niinku mulla on kaikki vesipullot. Mä täytän ne vedellä, jätän ne tuolle lattialle, niin tähän sairasti täällä. Mä en näytä, koska mä haluan näyttää spur... Ei vitsi, tää niinku just muovistuttu, niin tää tuntuu niin hyvältä. Ja... Täällä on nää boosterit, 2 Sanyamoonia. Sitten 1 Evolution boosteri ja Breakpoint, hienoa. Joo, Breakpoint. Tulee vaan niin hyvä tunne ja... Siinä on eka koodikortti. Onko se? On se on Bayleaf. Electrowire. Psychic Stirred Eye. Growlite. Tää on siisti Growlite. Sitten on Espur. Numel. Muista, kun mulla pienellä oli joku Numel promo tai joku se tuli jossain sarjakuvalehden mukana, kun multa leikattiin nielurisat ja joo. Shelder. Shelderkin on eeppinen Pokemon. Sitten Elementti Holo Kriketune. Oho, holo! Sitten mennään Evolutionsiin. Tai oikeastaan mennään vaan. Slowbro Spirit Link. Oh, Pokedex. Vulpix, Shanshu, Ponita, Magnemite, nää pilattuja Pikachu, Ponita taas, ja ei, Raticate. Arvailu on aina kiva. Ruohoenergia, Drumbeak, Energy Switch, joka on tosi, se on tosi bossi Pokemon. Sitten on Torracat, mä en ymmärrä tätä nimeä, se olisi pitänyt olla sillä vikalla muodolla, ja tän olisi pitänyt olla se vikamuoto, koska sitten on Ratta, tuolla on Viikset, Snubbull, Makuhita, Cutiefly, tää on semmonen oikein kunnon gangsta Pokemon. Sitten on Drowsy, Double Colorless Energy, ihan okei, ei tullut keeksi, mikä tää on, Goldakki, ihan surkea. Eli siis siinä on koodikortti. Pitäis avata muuten joku starterdekki, koska mä haluan tietää, että onks niissä nämä kaikki energiat tämmöitä samanlaisia. Switchi, Hypno, Potioni, Skarmor, Cutiefly, Drowsy taas, koska... Rowletti. Please joku GX. Ei ainakaan oo Primarina. Ai ei, siellä oli Primarina. Tällä kertaa siis ei tullut mitään hyviä kortteja, ei mitään näytettäviä. Mä oon huomannut, että tykkäätte siitä, kun mulla tulee tälle parin kuukauden välein aina videoita, niin jatketaan samalla tyylillä. Mun piti sanoa vielä tähän loppuun jotain hauskaa.